Hi girl! Tänään me tehdään täällä mun kanavalla tämmönen kollappi Henry Harjusolan kanssa. Ja me päätettiin tehdä tämmönen No Mirror Makeup Challenge. Tää on varmaan monelle tuttu, mutta me tehdään tää niinku yhdessä. Ja musta tuntuu, että tässä on aika hauskaa. Siis ehdottomasti kyllä. Niin super, Dior. Hey Siri, count down for 15 minutes. Okay. 15 minutes and counting. Aloitetaan! Mä en jaksanut laittaa primeri, koska me todellakaan on menossa meikin toimintaan. Niin joo, ei sun tarvitse primerista. Mä laitan ihan meikivoiteella. Ja tosiaan, mulla on joitakin tuotteita, missä on peili, mutta siis mä lupaan, että mä käännän ne silleen, että niitä ei näy. Ja mä varmistan, että tää hutsu ei todellakaan yritä niinku fuskaamista. Ja hei, nyt kerrotaan se, että mulla on tavoitteena semmonen, mä käytän tota lilaa smokey-aita, vähän sen tyyppistä, ja mä laitan tällä huulet tämmöstä vähän marjaisaa, mustikkaista huulet. Mä haluan 350. Ja sit mä ajattelin laittaa huulet nyksin tällaisen liquid seude värille. Tällainen, kas vähän tällainen meikkaveri. Millä pitäis kattoa, kun meikkaa ilman peiliä? Nyt on tonne. Tiedätkö, mä en yhtään tiedä, kun tää on semmonen, että tätä jos laittaa liikaa, niin tää on vaikea niinku... Tätä pitää kasata sille oikein, niin voi enää. Mä peitän mun sängen tässä vaan aikaa. Mä laitan meikkivuodet tähän vaan. Tää on niinku sellainen asia, missä mä en vielä voi mukaan. Hirveen pahasti. Mä yritän tehdä tämän silleen, niin kuin mä teen niin kuin normaalistikin meikin. Mäkin yritän. Hyvä niin olla. Tuo on vaikeeta, kun niinku, ei tiedä, kun mulla on tiettyjä kohtia kasvoissa, mitkä tarvii pikkusen enemmän peittoa, niin mulla ei ole tiettyä, kun meikki voi olla semmonen vaan laitetaan yksi vitun kerros. Haluun niinku 6 kallona. Musta tuntuu, että mä oon nyt peittänyt koko naaman kohta tähän. Miltä näyttää? Siis ihan niinku... Normaali. Mä en muuten saa paljastaa. Sen mä nyt sanon, että ota pois tosta, jos tossa on jotain paskaa. Niinku oikeesti silleen niin jotain paskaa. Tossa. No ei enää. Hei, nenän näkee tästä. Mä voin tehdä hyvän nenäkontourin. Sit normaalisti mä aina sit... Mitä niin, nenän näkee tästä? Näin. Ja näin. Sä voit aika kontouri. Siis nyt mä laitan Mufen Ultra HD concealeria vähän, koska mä oon käyttänyt Etlistä. Koska mä yleensä laitan sen näin vaan töpöttäjän alueelle, minne mä haluun sen. Mut nyt mä oon fuskaa sen, kun mä laitan sen mun biolippin. No mä oon niin kertaan peittänyt koko elämän tällä. Sielu piiloon. Tuntuu märältä, mutta niinku mitään hajua minne tää menee. Siis mun sieltä on varmaan raivopunaset tämän jälkeen, koska nää on nyt niinku herkällä jotenkin niinku vuottaa raivolla. Ja sit niinku, kun rupee sörkkiä tänne tää ripsiä, niin, niin siis saatanaan irti. Kyllä. Joo, ripset on näitä, kun molemmat laittaa tänään myös. Mulla on mitään hajua, minne mä tungeen tänä. Mä nyt niinku ekstra repottelin, että mä oon ihan varma, että on blendautunut everywhere. Puoli tuntia meikki muuten. Joo, älä. Just mietin tässä ihan sama. Ehkä tää riittää, mutta mä en oo todellakaan vielä blended. Koska niinku... Ai, ja toinen käy työstä. Mä siirryin meikkivuoteen sen, koska mä oon uhkarohkea. Mä laitan niinku 6 litraa meikkivuodesta, niin mikään ei voi mennä pieleen. Tää on eka kerta, kun mä käytän kamera edes tätä Ultra HD meikkivuodetta. Niinku horror. Oikeastaan on hirveetä, kun ei tiedä yhtään mitä tekee. Bronzer mä joudun nyt tekemään silleen, että mä pitusti tässä on peili, niin mä otan näin. Onks mun kokonaan missä tätä? En osaa kertoa. No, ei näytä siltä sun ilmeestä. Pitäisikö laittaa ihan varmuuden vuoksi vaan paljon tätä? Joo. Tää on oikeesti tosi ahdistavaa, kun ei tiedä minä meikkaa. Tässä ei, kun tää ei oo edes niinku... Tää on vitu vitsi, mut silti. Joo. Silti jotenkin. Koska niinku jotenkin kyllähän meidän nyt pitäis niinku osata meikata. Koko ajan tekee meillä kattaa peiliin. Joo, siis kyllä. Just mä koko ajan mietin silleen, että minne mä menen, että mä näen itteni. Siis nyt kerrot oikeesti, että onks tää oikein sävyne. Living contour. Aika mieto. Onko? On. Vitut huijat. En huijaa. Kun ei yhtään tiedä, missä tää on. Mulla on varmaan naama yksi oranssi ja sininen valko musta pallo. No niin, mennään seuraavaan. Kato concealer. Tähän tulee menee niin päin helvettiä. No ei sitä oikeesti oo paljon paskaakaan. Ota nyt oikeesti ihan vitun kuraa. Nyt toiselle puolelle ei jäänyt mitään. Tää Beauty Blender on ihan syöppö. Jotenkin motoriikka ees toimi käsissä. Joo, ei. Jos pitäisi jotain kädessä, niin olisi jotain helpompaa. Kautta se peiliin, ei peiliä, tai joku bronzeri. No näin, ajattelen, että voi peili. Ja mäkin haluan laittaa, niin se on kivemmän näköinen. Koska toi luo vielä lisää sitä sellaista niinku todellisuuden tuntua. Entä nyt? Mä kerron. Mut siis onko sitä niinku silleen, että sitä näkyy? Koska se no on... ei oikeesti oo. Siis raiskataan nyt oikeesti meidän turvat vaan. Kutlis minä tehdään vitu mintiltä tää eläkki. Mitä sit on kutku?
tiedät, minkyltä tämän jälkeen. Siis mä aina beikkaan mun silmän aluset. Bake, bitch. Meikki ja turpaa. Onko se tarpeeksi nyt? Ei jumalata, kulmat on seuraava. Ja mä aion tehdä mintyt kulmat, ootakaapa vaan kun näette. Mä laitan mäkin omeikalla aina kulmiin. Laitan Anastasian dippraata, tää on mun lemppari. Mä niinku täytän näitä kohtia, mitkä täällä tavallaan on harventia. Tää kulma tulee olemaan yks horror show. Missähän se kääntyy, se mun amori. Amorinkaari. Tää pelottaa eniten, let's go for it. Bye! Mun kulmassa on varmaan 3 haaraa. Onneks mä käytän nimiä tosävy? Niin, mäki! Hei, apua, nyt meni ihan liian pitkälle. Mä vaan tunnin, kun se huitelee jossain tuolla. Vitun hienoa. Onks se horror oikeesti? Ihan vitun hyvä. En usko. Mun toivo on menetty näiden kulmien jälkeen. Otetaan vähän lisää. Mä huolet, tässä on sellainen tiukka raja. Tossa noin. Sama tänne. Noin. Aina. Onneks on tarpeeksi product. Kun mä olet mulla ainakin on niitä. Ja sitten yleensä mä otan tän jälkeen sitä prolonger concealeria. Teen vielä sen, että mä niinku ylöspäin ja näin viistosti niinku tasaan ne. Käytän Henryn sukassa tätä esittelyä. Again, bitch. Hei, väärä pensseli. Mitä on tämä horror show? Mä nyt tiedä yhtään paljon, kun mä laitan sinne. En mäkään. Ei sillä ole niin väliin. Määrä korvaa tässä varmaankin laadun. Mä laitan tänne, alle. Mäkin, mä laitan tähän. Oi, nyt on hyvä kohta. So cute though! I shadow prime at the same time, bitch. Niin kuin... Mulla on varmaan kulmakarvoja jatkossa ollenkaan. Mä asetan nää mun kulmat nyt, koska niistä tuli niin hyvät. Eye primea. Mulla on tää minikrippi pussissa, kun tää hajous. Ihan vitun järkyttävä. Tämä on niinku ratchet mess. Mä haluan olla tällään sanan orange county, bitch. Mut hei, nyt voi pitää molempia silmiäkin. Ui, onpas mä sisänurkassa, hei herra. Jumala, nyt jotain vaaleita vähän äkkiä. Mä laitan vähän tummempaa nyt tonne ulkoreunaan. Tähän sitä nyt olla tumma. Sitten miltä näyttää? Mä laitan tota liikkuuden tumme. Oh girl! Niinku rupee pärjääkuun niitä värien kanssa. Mä oon upeempi. Onks tää hyvä? Joo, mutta oikeesti räjäytä. Tuleeko pigmenttiä tarpeeksi? Juu, tulee. Oikeesti mä blendaan luo kulmakarvojen päältä. Niinku mitä? Mä oon makeup-artist, mä saan tehdä mitä mä haluan. Me ollaan Suomen leading beauty guru. Mä en mä odottaa, että pääsen tekemään eyelineri. Se on best part of makeup. Ei mä lähdin tällä tekemään tänne tätä. Pelottaa, että susta tulee hyvän näköinen. Noin, mä teen tänne tässä nätin katkriisin tässä simmerillä. Herra jumala, kun tippuu. Mutta mä haluisin niin paljon nähdä itteni. Hei, onhan tässä nyt kumminkin silleen, että on tummaa. Sen mä haluan tehdä. Lisää. Se jotenkin, mä en tiedä millä vitulla sä blendaat on noin hyvin tässä tilanteessa. Niinku mustaa. Onks tää minty? Tykkäätkö? Seuraava asia, mikä mä teen, on eyeliner. Hei, tää on silkkaa horroria. Mä oon varmaan puhkoa silmäni kohta. Älä kato Teemu. Niin, sit mä teen eyelineri. Sit mä yleensä. Oho. Niin kilvelee vitusti ihon. No mä tiedän nyt, että toi toinen vähän meni miten sattuu. Niin mä teen nyt toiseen samanlaista. Mä vetän sitä. Ja mut on identtinen. Nyt on reversana, mä oon käännetty tuossa päin. Joo. Herran jumala, mitä? Yleensä mä annan tässä vaiheessa vähän eyelinereiden kuivuun. Niin nyt mä teen kontourin. Mä haluan olla tänään snickerpatukka. Se on mun esikuva tänään. Missä mun poski menee. Mä varmaan jossain tossa sivussa. Tosi hyvä kontouri, joo. Sitten vähän leukarajan, koska kukasta haluaa olla fat bitch. Tän jälkeen mä yleensä jatkan ruomivärejä. Mä laitan tohon alas vielä jotain tummaa. Mut voitko tehdä saivaritkaan sitten ihan vitun sisäksi? Joo. Mä haluan tietää, että me ollaan molemmat ihan vitun botched. Me ollaan. Koska tässä ei ole mitään muuta hauskaa. Mä tykkään tällä joku kunnon snickerpatukka. Mä olisin voinut ehkä vähän sharpaa mua eläinereet täältä alta, mut mä luotan mun taitoihin. Uskallanko mä blendata tätä violettia tonne alle? Joo. Uskallan. No, mennä vaan. Tulee tosi hyvän näköinen. Mä laitan vähän tuota oranssia tonne alle ja vähän jotain tummua. Joo, laitan tummaa ja tuota oranssia vähän, niin tulee hyvä. Mä siirryn ripsiin, koska mun silmämeikki on vaan yksinkertaisesti tää hetkellä slaying. Tää on pelottavaa, niinku toi tulee olemaan vitun horroria.
Siis tää on oikeesti superhorror. Sillä mä lukkaan niinku blogin paskaksi. Pelottaa, että mä oon mun silmämunassa kohta. Eiköhän siellä ripsali tarpeeksi. Mä laitan kuitenkin tekoripsat kohta leijaamaan tätä peliä vielä enemmän. Niin. Tiedätkö, kun vedin tätä tältä sisällä? Oota, kun pääsit tähän aihe. Säkin oot tähän vain Kleopatra tätä. Tää on vitu pelottavaa. Niin on. Oho. Tuntiiko se fuck up? Siis kyllä, se oikein tuntuu. Mutta on ennen näkyvästi, sano se. Ei, lisää vaan. Tuleeko tällä? Tuleeko? Tulee. Tuliko? Tuli. Mä oon arvinnut, että olettiin jo paskiakin. Tää on vitu. Siis mulla on oikeesti silmämunassa asti tätä varaa, mun silmät on varmaan raivaavan punaiset. Mutta tätä ei tarvi silleen olla hirveesti, koska laittaa... Ei vittu, mä en katso, mun mamma naurattaa. Kun ei tarvi asentokikulla tän näköinen. Ei mennä, sen takia mä tiedän, mulla on ripsarit pitkin naamaa. Mulla on nyt hyvät ripsat. Mä oon tietoinen siitä. Kun siis oikeesti silmät huutaa hosiaan. Mulla ei niin kyllä. Sitten hoitava ripsyväri. Seko ripsit. Duo tulee tänne. Mä laitan isommat ripset, mitä mun koko varastossa löytyy. Mä en niinku ois puhista näitä. Joo, siis niinku juuri olin sanomassa, että, niinku, että puhdistaminen on niinku... Wow. Laitan sit vähän liimaa. Laitan tätä ripsiä. Adek me luksaa mun kamera tossa. Noni. Nyt on hyvä. Sitten laitetaan toinen. Okei, liimaa silmässä. Ei tunnu kivalta. Minä oon. Voisi näkyä, jos pysyä. Onks tää nyt kumminkin kiinni? No, silmätkin on kiinni. Sitten mä tässä välissä yleensä, tai ylös jossain suurin piirtein tässä välissä. Mä oon pakko sanoa siihen, mitä ne oli. Mä oon ikinä. Niin otin näin ja laittain. Mä löytän nenäkontouria. No niin! Oh, kato niin! The natural day glam. Mä oon ihan tosissaan tässä silleen. Pakko näyttää mitä. Aiotit periskopen lähetykseen. Tuntuuko susta ihan vitu horrorilta nää rypset? Ei, no joo vähän. Vähän niinku luomet repeytyy justiin. Joo, siis sama täällä. It's tearing up my fucking eyelids. Noni, mä laitan nyt highlightia. Mä laitan poskipunaa. Niinku, miten mä käytän nyt jotain sivellintä? Tää on hyvä. Ei, tää on hyvä nyt. Joo, nää. Noi, onks mun tarpeeksi highlightia? Vittu, eyeliding. Mä oon melko valmis. Mä laitan näin vähän poskipunaa huulet, ja sit on siinä. Kuli, katsoko pöllyä? Joo, se mäkin näen vaan, kun pöllyy. Huulet. Mä laitan... Mä laitan bitch. Katsotaan toisiaan laitan. Tää on kuiva. Katsotaan toisiaan. Onks nyt silleen joka puolelta tai silleen joku? Kiitos tuli niin. Mä tunnustan, että sitä ei oo tossa avarinkaarissa jotenkin. Tehänkö edes muuta? Huulihan se aina päättyy. Happy end. Kyllä. Vielä muista. Nyt me ollaan ihan vitun kuumia. Nyt sitten on varmaan sallittua katsoa peili. Taikaa. Joo. Okei. Okay. N, Y, T, nyt. Vitu! Se mun kulma kurva on! Luuliko mä, että nää sävyt sopii? Mitä nää on? Nää on viime. Luuliko mä jotenkin... Oi, kontour! Se on aika vitun hyvä kontour, oikeesti. No siis mulla on yllättävän hyvät kontourit. Entä mun? Mulla on leuassa huulipunaa. Entä mun kontour? No se on ihan tää kivaa. Nyt vasta huomaa, kun alas tää menee. Joo. Mut kato, missä mun... Sad eye. Joo, kato, missä mun rikset on. Kato, mun menee näin. Joo. Ja sitten toiminen, nyt on raksi. Mä oon yllättynyt siitä, että noi alertit on niinku tota pahemmat. Nyt lähetään baariin. Bye. Laittakaa kommentteihin, kummalla on parempi meikki. Mulla. Mulla. Kummalla on niinku Diorin meikki? Ykkönen, kakkonen. Eiks vaan? Mä voitin, tietysti.
bitch. Me kuvattiin Henryn kanavalle myös video, joten käykää katsomassa. Laitan tuohon alapuolelle linkin. Henry Harjusola. Siellä saattaa olla sit vähän jotain ehkä niinku järkevämpää Get Ready With Us-tyyppistä. Niin. Tääkinhän oli tavallaan Get Ready With Us. Niin, no niin. Tää on tää meidän niinku Surprise the Mailman in the Morning niin, look. Niin. Tässä on tämä video. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Bye, bitch! Yksikin tyttö meikkas silmät kii, niin ne jää kii.